Joo. Sehän on perjantai aamua ja kello on 9.52 ja tässä kohta menen tuohon sairaalalle ottamaan tuon laitteen pois. On se kyllä semmoista nyhypeämistä. Vittu. Eilen niin sitten kun naipi ja kaikki. Sehän siis on semmonen, siinähän pitää tehdä nimenomaan. Ei tämä ole semmonen tämä jotkut käsitti, että siinä ei suoa tehdä mitään, mutta siinä nimenomaan pitää tehdä. Kaikkea niitä arkisia asioita. Mitä tekee normaalistikin, että ja näin poispäin, niin sitten kun naepikki, sitten kun se hikkolle, eipä suikussa ei sanonut, että tämän jälkeen pitää lähteä heti suihkun kotiin. Niin vittu se hikkolle kutis koko yö, eihän sitä sanonut nukuttua. Ei sitä kunnolla sanonut edes nukuttua tämä vielä, että koko ajan kutittiin ja vittu pyörii, piti pyöriä ja saatana. No, onpa se nyt ollut ja sitten piti päiväkirjaa piti aina joka kahvinjuonti syöntimerkitä ja kaikki muu aktiviteetti. Loppuhan sinne piti kirjoittaa, että sukupuoliyhdyntä, koska se pitää laittaa, että ne näkyy, että ne kahtaa sen kelloaika ja se tekeminen näkyvät sillä sitten kun ne kahtaa laittaa, että onko siinä jotta mitään erikoista sen tapahtuu. Teikä tuossa kaappahallissa hakemassa kunnon tuoretta lihaa. 4 kyljystä otin tuoreita kyljyksiä ja siihen sitten itse tekee lohkoperunat ja vaikka hyvin maastaa lohkoperunat ja sitten kermakaasti. Huomenna voisi tehdä tuommoisia kyljyksiä, sitä huomenna teki. Onpas herkullisen näköisiä. Tämä minä nyt laitan nämä rupaattelut sammaan. Samman tuon muun videon kanssa. Loppuisi paljon tullut pätkiä tuossa, niin laitan nyt yhteen ja sillä sipuun. Tuossa joutui ihan niin salin jälkeen tai treenomassa, kun niin sen jälkeen ottamaan päiväunet, että se sen verran verotti se. Joutui, en minä varmaan nukkunut kuin semmoisen pari tuntia, 3 tuntia maksimissa. Se on semmoista pyörimistä sen laitteen kanssa. En kyllä toista kertaa halua kyllä. Mutta hyvähän se on siinä, jos sinä jotta selvis. Saavat selville sen kautta. Niin. Se on sitten joskus ensi kuussa soittaa lääkärin soittoaika on. Ja se sanoo, että mitä siellä on ollut. Näin nikkästi. Semmoista viestiä mulle kanssa on tullut niin kasvissyöntiin liittyen, että ruppasiko minä kasvissyössä, niin en minä, että kyllä minä lihasta tykkätään, minä ruppaan. Tiedän kyllä, että mitenkä ne niitä elukoita kohtelilla ja näin, ja en hyväksy semmoista, mutta tai en minä silti niin kasvissyössä ruppaa, että kun ei se muuta mitään. Ei ne lopeta niihin elukoita huonoa kohtelua ja näin, että silti, että mutta ei mulla ole sitä vastaan, jos joku on kasvissyöjä, niin sitten on kasvissyöjä. Jokkainen tekee omat valinnat, että mitä syöpiä enää poispäin. Sehän on huomenna pyhä päivä ja ei vissi huomenna ole kaavat eikä mitkä ali. Jag tror att ikvällen när bruden kommer hem så kanske tar några öl och så. Vet inte. Vi får se. Mutta lopetellaan näihin kuviin. Ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.